No niin, meillä on täällä Pohjanmaalla ollut tapana viettää tätä Halloweenia joku sen vuosikymmentä jo silleen, että mehän pukeudutaan tämmöisiksi työmiehiksi ja me viedään tuohon päätien varteen, mistä yleensä ajavat ohi, niin tämmöiset punaisia kynttilöitä ja lampulla näytetään sitten, että ajavat meidän kylä keskustan kautta. Niin siellä muorit ja muut sitten torppaa ja myyvät markkinoillaan tavaroita, että kun eihän meillä muuten kukaan tule käymään, niin tästä on tullut hyvä semmoinen perinne. Ja siellä karun toisessa päässä on sitten perinteinen puukkotappelu. Että tälleen sitä Halloweenia Pohjanmaa.